Jump up, kick back, whip around and spin. Ho! Ninja. Ho! And then we'll jump back, do it again. Ho! Ninja. Ho! Ninja. Go. Just jump back, do it again. Go! Just jump up, kick back, whip around and spin. Jakso 37. Kaksintaistelut. Zane, oletko siellä? Jos kuulet, herää. Sinun pitää herätä. Se oli vain unta. Se on uskomatonta. Näkisinpä minäkin unia. Olet niin erityinen. Missä olen? Kuka sinä olet? Olen Pixel, ystävä. Olet vaarassa ja sinun on karattava. Muistikorttisi on sekaisin ja elementaali Elementaali. Voima. Olet Nindroidi Zane. Ninja, ystäväsi tulevat etsimään sinua. Auta heitä. Sinun pitää muistaa kuka olet. Ystävä. Muista Zane, pelastit heidät ja kokosit sitten itsesi. Et ehkä ymmärrä vielä kaikkea, mutta aika parantaa. Me emme pääse täältä pois ennen kuin alat muistaa. Pixel. Olemme yhteensopivat. Niin Zane, niin olemme. Onhan Jay söpö ja saa mut aina nauramaan, mut kun se on niin täynnä itteensä eikä ota mua koskaan vakavasti. Valoa. Niin. Ei ota vakavasti. Ja sit Cole. Se on komea ja kai meillä on joku syvällisempi yhteyskin, mut senkaan kaikki on aina niin vakavaa. Hylsyä vain. Tunteet voivat olla mutkikkaita. Sensei, nää on kyllä kärkipihdit. Mä pyysin hylsyä vainta. Ja voit sä nyt edes yrittää neuvoa mua? Ei käy. Minähän en sohi tuota mehiläispesää. Misako, onko uutisia? Ei mitään. Karvanevista ja ninjoista ei ole kuulunut päiväkausiin. Huono enne. Niin on. On aika laajentaa etsintöjä. Sopii. Hyvä, että rakensin liikkuvan tukikohdan Destiny Bountin hajoamisten varalle. Sen nimi on TT Express. Ei mikään paras nimi. Etsi perheeniniä. Lähden heti matkaan. Missä ovatkaan? Heillä on sentään veljeni oppaanaan. Me puhumme nyt aviomiehestäni. Se minua huolettaakin. Seuraava. Sitä saadaan ruokaa. Zetso! Tästä on hyvä ottaa opiksi. Sille, joka kääntää selänsä pahalle senseille ollakseen hyvä. Seuraava! Ei ehkä tarjota kermakeksejä. Mä kyllä tiedän, mitä meille tarjotaan. Pelkää sanonko mitä. Tää ei ole mikä tahansa turnaus, vaan Jennin juuri varastaa kaikkien voimat. Mut minkähän takia? Eikö se oo selvää? Jen tahtoo tuhota New Ninjago Cityn. Mä en tiedä miksi, mut se paikka ei kyllä tiedä mitään hyvää. Tai sitten ei. Sensei G-kertoman mukaan se saattaa juoni jotain paljon pahempaa. Eikä me vielä edes tiedetä, missä Zane on vankina. Siksi meidän on pakko voittaa ekan kerroksen matsit, et saadaan aikaa. Siis teidän. Mun ei tarvitse niin, koska vastustaja sai fudut. Vapaa päivä on vapaa päivä. Laita kulo täyteen. Kukuralle. Vain vapaa päivä. Ninjat ei koskaan luovuta. Eikä ninjat varasta toisten tyttökavereita. Päästäkää ulos kaikki, mikä mieltä ne painaa. Sillä kaunan kantaminen satuttaa vain kantajaansa. Näin on. Nyt pitää keskittyä tuleviin vastustajiin, ei kaunaan. Niin just. Mä lopetin jo. Mä lopetin. Ethän. Lopetin. Ethän.
Tämä turnaus koettelee heitä. Auta heitä löytämään sovinto, tai kumpikin putoaa. Elementaaliturnaus jatkuu. Kiva! Pyydämme seuraavia mestareita saapumaan määrätyille taisteluareenoille. Nopeus, painovoima, savu, luonto, mieli ja kenties ei vähäisimpään Kaikki sai hyvän päivän. Muistakaa, vain yksi selviää. Turner, nopeuden mestari, vastaan Gravis, painovoiman mestari. Hep! Neuro, mielenmestari, vastaan Blobo, luonnonmestari. Hep! Paatsi pohai! Miksi ne vaan seisoo? Kohta näet. Kai, tulen mestari, vastaan Ash, savun mestari. Hep! No niin Kai, näytä sille. Mielenvoimaa ei sovi aliarvioida. Enpä osannut odottaa tätä. Kun mies haastaa luonnon, luonto vie voiton. Et sä pysy perässä? Mä täällä. Takia. Tää ei näytä hyvältä. No niin Kai, käytä nyt voimaas. Tulta! Voittaja. Häviäjä. Mielenmestari jatkaa. Joo, yes! Voittaja. Häviäjä. Bananas! Wow! Montaks nappia tuolla jäbällä on? Nopeuden mestari jatkaa. Ei taika. Minä nautin tästä.
Oi tajaa! Häviäjä! Tulen, mestari jatkaa. Bananas. Mestari, me tiedämme hyvin, että ninjat tunkeutuivat seremoniaamme. Silti me annamme heidän jatkaa kisassa. Pyydän, antakaa minun käyttää taikuuttani heihin. Saat vielä käyttää taikuutasi. Vaadet vielä, kun meillä on muitakin keinoja karsia heidän joukkojaan. Lienee aikaa sekoittaa pakkaa. Mutta miksi he kaatuivat? Mitä täällä kohistaa? Ei se voi tehdä tätä. Se teki jo. Me kohdataan toisemme. Miksi mun vastuussa on nyt Cole? Ei ollut aiemmin. Mä en ole valmis. Tän piti olla vapaapäivä. Mähän yritin varoittaa, mut sä et vaan kuuntele. Puhut kyllä, kuuntelet tuskin. Onkohan täällä jokin ongelma? Säntö ei saa rikkoa. Sä kuulit kyllä. Hopsi! Mitä me nyt tehdään? Ei ne voi taistella. Me tultiin tänne lähentymään, ei eroamaan toisistamme. Se on mikä se on. Teidän pitää vain hyväksyä se. Hyväksy! Toinen meistä putoaa! Voi Jukra, se on varmaankin mä. Se on supervahva. Ja mitä mä oon? Pian, kertokaa mitä mä oon! Älä kuuntele isää. Jos me löydetään Zane, kukaan ei taistele. Ottelu on vasta illalla, joten meillä on yhä aikaa selvittää, mitä Shen juoni ja estää se. Mä tiedän, kuka voi auttaa meitä. Ja se taitaa tietää itsekin. Me tarvitaan sun apua. Te haluatte, että minä luen Jenin mielen, jotta löydätte ystävänne ja vältätte taistelun. Sen lisäksi haluatte tietää, miten Jen juonii, sillä hän salaa jotain. Ei hassumpi arvaus, nerdo. Olen neuro, mielenmestari, ja Cole uskoo lyövänsä Jane helposti. Siis oikeestiko? Sanoit niitekin. Ei olisi ollut pakko uskoa! Älä välitä, Cole. Jay pitää sinua kaikista turhimpana ninjana. Ihanks tosi. Sun piti auttaa, ei kylvää riitaa. Mutta miksi? Haluan voittaa. Putoamisen auttaisi minua. Jos sä haluat auttaa ittees, kurkistaa mun mieleen, niin näet mistä tässä turnauksessa on kyse. Ja on vain ajan kysymys, milloin sen vie sunkin voimat. No, autatko sä? Olet erilainen. Katso syvälle sisäsi, niin näet. Hyvä, juuri noin. Sinä muistat. Se tulee eeppinen matsi. Kumpi voittaa, Jay vai Cole? No, Cole tietysti. En tykkää sinisestä. Kuka täällä sahaa? Taisi kuulla omiani. Aloita mennä. Ei vielä. Karkaa vasta sitten, kun kaikki ovat taistelussa. Tarkoitat, me karkaamme. Niin, tietenkin. Tuletko sinäkin täältä? Oikeasti joo, kiitos paljon, joo, ihastuttavaa. Ei noin tiukalle. Tämä kerros on suljettu. Klaus, olinkin lähdössä. Näin, että puhuit ninjojen kanssa. Olisi sääli, jos muut taistelijat saisivat kuulla, että sinä... autat heitä. En tietenkään. Olen mielenmestari. En olisi niin tyhmä. Po, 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 po. Ai luulet sä voittavas? No sehän nähdään. Kylläpä kesti. No kurkistitko mieleen?
Anteeksi. En päässyt Klausin ohi. Hyvä. Saadaan siis sopii meidän riita. Gladiaattorityyliin. Näin kuitenkin jotain. Hetken ajan näin Klausin mielen sisään. Jen kerää voimia jotain loitsua varten. En tiedä mitä loitsua, mutta näin, että se on hänen loitsukirjansa sivulla 149. Se ei vaan auta teitä nyt. Kumpa olisi auttanut? Ei se mitään. Sä teit kaikkes. Voit säästää sanas. Me oltais kuitenkin kohdattu jossain vaiheessa. Jay on hyvä vastus. Voidaan vihdoinkin ratkaista välit. No mä en hyväksy tätä, mutta 2 voitte yhä löytää yhteisen sävelen. Muut päättää milloin me taistellaan, mutta me päätetään miten. Jay ei ole vihollinen. Jen on. Muista se. Muun mukaan paras tapa voittaa vihollinen on tehdä sitä ystävä. Mut miten sit voittaa ystävä? Teit parhaasi. Nyt pallo on heillä. Nekin sais tajuta sen. Ja nyt turnauksemme jatkukoon. Jay, Salaman mestari, vastaan Cole, joka on tulen... Siinäks kaikki kaikista turhin ninja? Ime pölyä, Smurfi! Voi Klaus, haetko popcornia? Tämä otteluhan ylittää kaikki odotukseni. Karkaa ennen kuin he palaavat. Kas noin, häivytään täältä. Pixel, olet... Ossina, tiedän. En vain voinut kertoa. Minun oli autettava sinut pakoon. Tämä on minun matkan pää. Vaan ei sinun. Zane, sinun on mentävä. Etsi ninjat ja pysäytä Jen. Pystyt kyllä siihen. Äläkä huoli minusta. Olen aina osa sinua. Totta! Olet aina osa minua. Zane, mitä sinä... Zane, otit neuroasemani ja kytit sen suoraan prosessorisi. Sinä olet Nero. En Nero, vaan päivitetty. Löydämme varmaan yhdessä minusta uusia salaisuuksia, mutta sitä ennen meidän molempien... Jatkossa pidä huoli, että laitat Nindroidille niin paksut kahleet, ettei hän voi leikata itseään vapaaksi. Vaivet nyt helposti, Petoksessa antoi mulle lisäpuhtia. Odotan innolla sitä hiljaisuutta, joka seuraa, kun puhutaan. Mitä me tehdään? Mä en halua voittaa. Sä et oo mun vihollinen. Jen on. Just joo. Sä yrität vaan sekoittaa mun pään puheellasi, jotta voisit palastaa palkinnon. Tyypillistä Cowlea. Mä en halunnut satuttaa sua. Jos olisin tiennyt, että meille kävis näin, mä en ois tehnyt sitä. No, totta puheen oli tosi kurjaa menettää Nian, mut se oli mun syytä. Mut sun menetys satutti. Me oltiin ystäviä. Siis parhaita. Me ois pitänyt puhua, eikä vaan pahdata kaikkea sisään. Niin oiskin. Mut mikä nyt neuvoks? Toisen pitää voittaa. No, ehkä ei, jos jatketaan kunnes aika loppuu. Käy päälle, mut leikisti. Mitä tämä on? Leikkiä. Tylsää. Lähettäkää kondraimurskaajat! Mä suojaan sua. Eihän mä sua. Jano! Yhteistyötä. Hienoa poikaa. Joo, kyllä mä kuuntelen sua aina joskus. Riittää!
tiedän, mitä yritätte tehdä. Jos kumpikaan ei voita, sitten molemmat häviävät. Tää ei onnaa, vaan toinen mistä voi jatkaa. No sit sä jatkat. Oli ihme, että mä edes pääsin näin pitkälle. Hai Janemiakka! Voittaja! Häviäjä! Salaman mestari jatkaa. Se on sun Jay. Mun olisi pitänyt antaa periksi. Voita tää. Viimeinkin hiljaista. Cole on poissa, vaan hän ei hävinnyt. Olkoon tämä päiväopetus meille. Tunne Violina, mutta sitä ennen tunge ystävä. Hän taisteli kuin oikea ninja. Miksi sä kutsuit mut? Senin majakka! Signaali tulee mereltä! Mut se on mahdotonta! Sensimu! Vastaa! Tässä Nia! Kuuluuko? Mä taisin löytää ninjat! Treenauksen aika ja me aloitellaan. Se on päällä, tiedetään. Ja me halutaan, et huutoruoskaat. Me rokataan, sä kierit. Ne sanoo hidasta ja kaikki pysyy paikoillaan. Me sanotaan, me vaan. Me ollaan valmiit matsaa, tiedät sen. Maanantai-aamuja me masistellaan, kun sit kauan ois. Tiistai tulee, pidetään biitti yllä, kunnes mieli kohenee. Ne sanoo hidasta ja kaikki pysyy paikoillaan. Me sanotaan, me vaan. Me revitään tiemme sinne vain, pomppaa, potki, ruoska ja pyöri. Ja sit me pompataan alkuun. Nenja, tule, tehdään se uudestaan. Ja siis pomppaa, potki, ruoska ja pyöri. Ja sit me pompataan alkuun. Nenja, tule, ja tehdään viikonloppuruoskaa. Keskiviikkoja me äkätään pian, pitäis edistyä. Nukuttiin torstain, et saatais se pois tieltä, ei tarvi kitu kauaa. Ne sanoo hidasta ja kaikki pysyy paikoillaan. Me sanotaan, me vaan. Me revitään tiemme sinne vain, pomppaa, potki, ruoska ja pyöri. Ja sit me pompataan alkuun. Nenja, tule, tehdään se uudestaan. Ja sit pomppaa, potki, ruoska ja pyöri. Ja sit me pompataan alkuun. Nenja, tule, ja tehdään viikonloppuruoskaa. Yeah! Ne sanoo, ei, mut me ei haluta istua paikoillaan. Me sanotaan, me revitään tiemme sinne vain, pomppaa, potki, ruoska ja pyöri. Ja sit me pompataan alkuun. Nenja, tule, tehdään se uudestaan. Ja sit pomppaa, potki, ruoska ja pyöri. Ja sit me pompataan alkuun. Ja sit me pompataan alkuun. Nenja, tule, ja tehdään viikonloppuruoskaa. Nenja, tule,